Moikka ja tervetuloa uuteen videoon. Tänään mulla olisi muutamat Funko Popit, mitä mä oon ostanut tuolta tori.fi:stä. Yhteensä pitäisi olla 4 kappaletta. Tässä on 2 tämmöstä tuplapäkkiä, eli mä oon 2 eri myyjältä ostanut niinku 2 poppia molemmilta. Ja tässä toisessa paketissa on silleen, että mä en muista mikä toi toinen poppi on. Mulla on ollut nää nyt niin kauan tuolla kaapissa nämä molemmat paketit. Tän toisen mä vielä muistan, mitä täällä on. Tästä mä muistan ton toisen. Mut mulla ei ole mitään muistikuvaa, mikä toi toinen on tuolla. Sen mä vaan muistan, että nämä kaikki on aika huono kuntosia, että nämä boksit on ottanut aika paljon damakee. Mut se ei mua haitannu. Mä halusin nämä popit, ostin ne. Ja nyt mä unohdin, mitä mä oon tilannut. Mutta avataan nää ja katsotaan, että mitä mä oon oikein tilannut tuolta. Voitais aloittaa saman tien tästä NS-mysteeriboksista. Mä haluan tietää, että mitä tuolla oli. Ja tässä on aika mielenkiintoinen tää paketointi. Tää on vedetty kelmuun. Ja tää ei edes oo niinku pahvilaatikko, vaan tää on tällaista niinku pahvia vaan. Että ei mikään laatikko, vaan tää on niinku kääritty pahviin. Ja sit tuolla näkyy sanomalehteä. Eli vissi on niinku eka vedetty popit sanomalehteen, sitten on käärästy vähän pahvia ympärille ja kelmu päälle. Mä en oo ikinä nähnyt, että kukaan lähettää poppei niinku tälleen. Mut onneksi noi on niinku muutenkin jo huonossa kunnossa, et se nyt ei haittaa, jos niihin on vähän tullut jotain. Mut nyt, katsotaan mikä se toinen poppi on. Mä en näistä muistaakseni edes... Tossa toisessa paketissa mä taisin maksaa 5 kappale noista. Ja täällä oli 6 € kappale tai jotain sellaista. 5-6 € muistaakseni. Et ei mitään ihan järkyttävän kalliita on nää ollu. Ai niin! Ai että! Sehän se olikin! Kyllä! Scarlet Witch! Miten mä voin unohtaa tän popin? Siis tää paketointi on kyllä niin mielenkiintoinen, että... Siinä olisi ensimmäinen Charlie Brown. Niin kuin näkyy, niin damakea on. Ei todellakaan missään hyvässä kunnossa. Tää on 2015 vuodelta. Mun mielestä tää on vaulted. Tää itse asiassa niinku... Näin hyvässä kunnossa tää poppi. Mutta toi nyt on helppo korjata liimaa vaan tosta kiinni. Tolle muoville... No tähän voisi vaihtaa muovi jostain. Mut en mä varmaan jaksa nähdä vaivaa tälle popille. No, ainakin saatiin helposti poppi ulos tuolta paketista. Elikkä siinä olisi Charlie Brown. Tosiaan, olisikohan maksanut sen joku 6 € tästä tai jotain. Mä katsoin silloin, kun mä ostin tän, niin tällä oli arvoa joku vähän päälle 40. Mut nyt se on mun mielestä tippunut. Mitähän se olisi, joku 16 €, ehkä 15 €. Mä laitan vielä tohon näytölle näitten kaikkien arvot niin kuin hyvässä kunnossa tällä hetkellä. Toikin varmaan lähtee tosta vähän putsaamalla. Mut semmonen. Ja sitten tosiaan tää Scarlet Witch. En tosiaan ymmärrä, miten mä muka unohdin, että mä oon tilannut tän. Civil Warista. Tässäkin on tätä damakea. On kulma vähän auki tuolta ja tuolta. Todella ryppynen tää sivusta. Takaosa, en tiedä näkyykö, mutta tää on niinku tolleen painautunut, vähän niinku tommosena kippona. On naarmuja sun muuta, mut ei haittaa, mä halusin vaan tää ite popin, mua ei kiinnostanut missä kunnossa tää ite boksi on. Vaikka tietenkin olisihan se kiva, että olisi hyvä kuntoinen, mut mulle ei tästä sarjasta... Mulle ei oo mitään muuta poppia tästä sarjasta, niin mä ajattelin, että mä haluan vaan tää Scarlet Witchin.
niin ei haittaa, vaikka onkin damakea vielä, kun sai aika halvalla. Mun mielestä tälläkin oli ihan hyvin arvo noussut, varsinkin nyt kun WandaVision tuli. Tämä itse poppi on tosi hyvässä kunnossa. Vähän pölyinen, mutta... Tää on kyllä hieno! Että mä oon kyllä tyytyväinen, kun mä ostin tän. Vaikka unohdinkin, että ostin sen. Sitten... Tää toinen boksi. Täällä on mun Guardians of the Galaxy -settiin täyttöä. Ainakin jos mulla on nyt oikea paketti tässä näin. Ekaan leffaan. Ja näistä tosiaan... Jos en ihan väärin muista, niin maksoin vitosen kappale. Ja näiden arvo on kyllä enemmän kuin vitosen kappale. Ai että! Angry Groot ja Roketti. Tää on toi näköjään Underground Toys Exclusive. Tässä on siis toi Ravager Suitti. Mun mielestä siinä normissa, mikä niinku ei oo eksklusiivi mihinkään, ihan Common Popissa on oranssi toi... Eiku hetkinen. Vai onks tässä nimenomaan... oranssi? No jommin kummin, mut toinen on oranssi ja toinen on punainen. Mä en tota selvää tästä vielä, et kumpi tää on. Tää oli sentään vähän järkevämmin pakattu tää paketti. Ai että mun Groot-kokoelma on uus Grootti. Tällä oli jossain vaiheessa arvo tosi korkealla, mut mun mielestä se tippuu aika hyvin. Tää on 2015 vuodelta. Tässä on vähän paremmassa kunnossa jopa tää boksikin. Yllättävän vähän mitään damakee tän ikäiseksi popiksi. Ja tää on hieno. Hoho! On niin hieno, niin tyylikäs. Ai että, mä oon niin iloinen, että mä sain ton mun Groot-kokoelmaan ja no, Guardians of the Galaxy-kokoelmaan muutenkin. Ja niin, katsotaas tän kunto. Pikkusen on jälkiä, likaa, naarmuja. Tossa on vähän painautunut toi koko sivu. Täällä on näköjään lähtenyt vähän karkuun tää... sivuliimaus, mutta on saa kyllä korjattua. Takaosa ihan hyvän näköinen. Ihan ok toi sivu. Pikku ryppy. Tossa näkyy. Pikkunen ryppy tossa. Pohjasta ihan hyvän näköinen. Vähän tämmönen likainen ja pölyinen. Varmaan jossain hyllyssä seissyt. Ties kuinka kauan nää popit. Tääkin on kyllä hieno. Ai että. Mulle ei ihan hirveesti tosta ykkössetistä... 1, 2, 3, 4, 5... Mulle ei joku 7 poppia tosta ekasta leffasta. Tokasta mulla onkin sit vaikka kuinka paljon. Mä oon nyt vähän yrittänyt saada tätä Guardians of the Galaxy ykkösenkin. Näit poppeja keräiltyy. Ai että. Mut tosiaan, jos oikein muistan, niin vitosen kappale maksoin näistä kahdesta ja 5 tai 6 euroa kappale näistä. Ehkä. En oo ihan varma. Mut joo, mä heitän tohon näytölle. Mä varmaan tossa pitkin video tulee noin arvot, minkä arvo siinä nää on. Ja mä voisin tähän loppuun vaikka heittää loppusumman, paljon mä oon noista maksanut. Mä tarkistan sen ja sitten heitän, että... paljonko on niinku arvoa näillä, toki hyvässä kunnossa, että pitää muistaa se, että nämä oli kaikki aika huono kuntoisia. Paitsi toi Grootti oli kyllä, se oli kyllä niinku hyvä kuntoinen. Mutta tällaiset toriostokset tällä kertaa. Mulla ei tällä hetkellä, en oo, no mulla on popina boksista tulossa, mutta ne tulee varmaan vasta ensi kuussa ne popit. Nythän on Emerald City Comiconit menossa ja poppeja on tulossa itse asiassa. Tänään julkaistaan, tai tulee myyntiin poppeja, kun mä kuvaan tätä. Nyt on torstai siis. Meinaatteko ostaa jotain ECC-eksklusiiveja? Mulla ei oikeastaan ollut sieltä mitään muuta, minkä mä haluun, kuin WandaVisionista se Billy ja Tommy tuplapäkki. Se on niinku semmoinen, mikä mun on pakko saada. Muista mä en oikein niinkään välittänyt. Ja vissiin Euroopassa se tuli tonne Disney-shoppiin, mutta...
mutta se tulee mun mielestä Jenkeissä Amazonia, että mä ehkä tilaan sen sieltä mieluummin. Mut katsotaan, toivottavasti mä saan sen jostain. Mut heittäkää kommentteihin, jos meinaatte ostella jotain ECCC-poppeja. Ja osteletteko te paljon torista poppeja? Siellä on yllättävän hyvin silloin tällöin tulee myyntiin poppeja. Enemmän tulee just ostettu kyllä niinku uutena popit. Tai sitten Facebookissa on semmonen ryhmä kuin Funko Pop Suomi Finland taisi olla sen nimi. Sinne kannattaa käydä liittyä, jos kiinnostaa poppien keräily, ja ette siellä vielä oo. Sieltäkin on ihan hyvä ostella ja myydä poppeja. Mutta heittäkää tilausta, tykätkää videosta ja katsellaan ensi videossa. En vielä tiedä yhtään mitä tehdään, mutta sen näkee sitten siellä. Moi!